Old New Baroda Blue jatkaa täällä Lähiradion studiossa vielä puolen tunnin ajan. Ja vieraana Stud-yhtyeen Mika Kansikas ja Jari Behn. Tervetuloa, nyt keskitytään vaan teidän tekemisiin. Ja niitä vissiin tässä korona-aikanakin nyt on ollut ihan reippaasti. Että missä tilanteessa te olitte silloin maaliskuussa, kun kaikki alkoi? Että teillähän on nyt uusi levy tullut juuri. Itse asiassa levy on julkaistaan nyt ensi viikon perjantaina, eli 20. päivä 11. Ja me oltiin oikeastaan niin kuin samassa tilanteessa silloin keväällä, että niin kuin haettiin sitten sitä niin kuin julkaisuajankohtaa ja nyt sitten niin kuin alkoi kärsivällisyys loppu ja todettiin, että nyt on sen oikea aika ja hyvä niin, koska ollaan sitten ehditty tekemään myös niin kuin video muun muassa, joka nyt julkaistaan itse asiassa perjantaina. Ja se video on tuosta niin kuin levyn nimikkobiisistä, jonka nimi on War of Power. Voin siitä ehkä todeta, että K18. Eli suhteellisen tämmönen niin kuin raju video ja tietyllä tavalla niin kuin kuvastaa sitä sen biisin niin kuin sanotusta myös, että siinä ikään kuin otetaan vähän tämmöstä niin kuin kulmaa tähän niin kuin maailman myrskyisään tilanteeseen ja muutakin osin niin levyllä on aika paljon tämmöstä niin kuin tiettyä niin kuin sanomaa tästä niin kuin tietynlaisesta kaoottisesta tilanteesta, mikä nyt on nyt viime aikoina niin kuin konkretisoitunut vaikka tuolla Jenkkilässä nyt näiden presidentinvaalien aikana, mutta se ehkä täytyy kuitenkin todeta, että emme ole niin kuin meillä on niin kuin poliittista agendaa ollenkaan, vaan että me ollaan niin kuin tämmöisiä niin kuin musadikkareita, mutta tehdään niin kuin tietysti havaintoja ja huomioita tästä niin kuin niin kuin vallitsevasta tilanteesta ja tuodaan niitä nyt sitten niin kuin noihin biiseihin, jotka sinänsä on tämmöistä melodista niin kuin traditionaalista heavy rockia ja hard rockia. Onko nämä kaikki, jos puhutaan sanotuksista, ja tietysti nyt on mennyt varmaan aika pitkälle käsi kädessä, mutta niin kuin 2019 tekeleitä vai? Joo, sanotaan, että levyprojekti on ollut tosi pitkä. Et me ollaan tehty tätä niin kuin me ollaan tehty sitä niin kuin alusta lähtien ihan niin kuin demoasteelta niin kuin loppuun asti itse käytetty tosin siinä kyllä niin kuin apuna sitten kun alan parhaita ammattilaisia ja masterointi on esimerkiksi tehty Svante Forsback masteroinut levyn, joka on muun muassa Rammsteinin levyjä masteroinut ja monia niin kuin kansainvälisiä suomalaisia. Volbeat, Dragon Force, yes. Apokalyptika. Svante on masteroinut meidän kaikkien levyjen biisit ja on sillä tavalla niin kuin kuuluu meidän niin kuin luottohenkilöihin. Me mielellään niin kuin tehdään töitä semmoisten ihmisten kanssa, kenen kanssa homma sujuu ja ollaan niin kuin sinut sen homman kanssa. Okei, eli teillä on tämä korona-aika nyt ollut sitten niin kuin kiusallista odottelua, että jokuhan sanoi, että sai siinä just sit loput biisit tehty tai jotain, mutta teillä toivon mukaan sitten kohta pääsette myös keikoille, vai onko kenties jo levyn julkaisu keikan suhteen jotain lyöty lukkoa? No ei ole lyöty vielä lukkoa, mutta ollaan niin kuin mietitty sillä, että levyjulkaisu on nyt, mutta jossain kohtaa joka tapauksessa tehdään se niin kuin julkkarikeikka, että ihan sama milloin se on, mutta jossain vaiheessa se tehdään ja tietysti odotetaan, että päästään niin kuin soittamaan uusia biisejä ja niin kuin sanotaan, että niin kuin on semmoinen fiilis, että meillä on niin kuin hyvä setti ja me itse asiassa tehtiin tuossa onko sit vuosi aikaa, tehtiin live video ja
se oli tietysti niin kuin ihan mukava ponnistus tuohon väliin. Eli niin kuin yhdeltä keikalta otos ja samoja kavereita on ollut nyt sitten niin kuin työstämässä sitä meidän niin kuin ton War of Power -sinkun videota, ja Jari siinä on ollut niin kuin, pääosissa tuottajana ja ehkä Jari voi sen osalta, niin Jari itse asiassa on tehnyt myöskin, niin me julkaistiin jo aikaisemmin Tired -nimisestä biisistä niin video, ja Jari teki sen kanssa, että kerroppas Jari vähän videohommista. Joo, ja kerro vielä varmaan kuulijoita kiinnostaa myös se, että kun olet tullut nyt bändiin mukaan, kauan olet ehtinyt olla ja mitkä asiat sulla vaikutti siihen, että sä studiin sitten tulit. Joo, tulin 2,5 vuotta sitten, joo. Vähän aika menee niin perään. Mikä mä oon tiennyt, niin kuin, sehän lähti varmaan 86 vuonna vai mikä tuli. Mä haluan elää -biisi tuli Levoradista. Silloin siihen aikaan mä nauhoitin kaikki mahdolliset videot, musiikkivideot, mitä tuli telkkarista, VHS-nauhalle. Ja tätä biisiä mä kattelin vuosien aikana ja dikkasin sikana biisistä. Mitään muuta mä oikeastaan bändistä tiennytkään muita biisejä kuin tän. Mutta musta teki aika hyvän vaikutuksen. Sitten mulla olisi kaveri Janne Sjöblung, kukaan taas tuntee, Mikan on tuntenut pidemmän aikaa. Ja tavallaan sitä kautta sitten, joskus Mika näin ohi menne, mutta sitten Jannen polttareissa joku 10 vuotta sitten, niin Mikan kanssa jutteli ja sanoi, että mä en tiedä, sä et ollut tainnut vielä silloin stadia perustaa uudelleen, mutta mä sanoin, että jos sä joskus perustat jotain, niin ota muuhun yhteyttä. Niin sehän perusti sen, mutta ei se ottanut muuhun yhteyttä. Siinä kävi 3 basistia mua ennen. Mutta sitten kai, kun ne olivat poistuneet sitä bändistä, niin Mika sitten viimeksi otti muuhun yhteyttä, kun ei ole muita jäljellä. Valitettavasti meillä on ollut sellainen trendi, että joka levy jälkeen basisti vaihtuu, mutta niin täytyy sanoa, että toivottavasti näin ei käynyt tällä kertaa. Joo, mitäs muuta? No, en mä tiedä. 35 vuotta sitä bassa on tullut veivattu. No, mukavalla bändissä. Mulla oli tässä varmaan parikin vuotta, että mä soittanut oikein missään bändissä. Tietenkin soitellut koko ajan, mulla on oma studio näin, mutta sillä harrastusmielessä. Niin, ja keikoilla ei tullut parikymmenen vuotta kertoa. Mutta nyt se on kiva taas soittaa ihan jossain ryhmässä. Joo. Onko sulla sitten tuohon videoiden ohjaamiseen, tuottamiseen, niin, mä tein tuosta, työn puolesta tai jostain? Ei ole, kun se on harrastusmielessä, että se on nyt kasvanut. Mä oon niin kuin AV-audiovisuaalinen puoli. Kaikin puolin mä oon aina kiinnostunut. Leffat ja äänenkäsittely ja tietenkin soittaminen ja niin poispäin. Kaikki, mikä liittyy ääneen ja kuvaan, niin kiinnostaa mua. Niin sitten mä tein toinen Tired-biisi, mä tein semmoinen lyriikkavideon. Ja nyt sitten meillä on tää tiimi, Ismo Pajarinen ja Jarmo Laiho. Niin heidän kanssaan sitten tehtiin tämä War of Power-video. He ovat kuvanneet sen ja mä tein käsikirjoituksen siihen ja tuottanut sen. Ja mä oon erittäin tyytyväinen siihen videoon, että se tulee perjantaina YouTubessa nähtäville siellä. Niin, se kannattaa katsoa. Niin. Löytyy Stadin YouTube kotisivulta. Varmaan sitä myös mainostetaan Facebookissa. Okei, no tässä on muutama päivä aikaa. Joo. Viikonloppu kupia sitten ja K18, niin kuin Mika tuossa sanoi. Joo. Ei omille lapsille. Siinä on vähän, näytetään näitä maailman tilannetta, niin se ei ole aina niin nättiä katsella, vaan mitä se maailma tapahtuu. Joo. Mutta se on realismi. Sitä ei voi kieltää. Mutta otetaan tähän nyt sitten kappale tässä kohtaa, eli War of Power. Tähän tulee Demon's Gate. Demon's Gate. Eli tämä ensimmäinen Demon's Gate-biisi, niin tämä kertoo peliriippuvuudesta. Sotkin Demon's Eye oli Deep Purplein biisi. Vähän mun tuli Deep Purplein Burn tosta mieleen, mutta se ei yhtään huono asia, kyllä. Suinkaan. Kaikesta tulee kaikki mieleen. Joo. Ei voi koskaan. Meillä ei ole hirveästi aikaa, mutta tämä vuosi on ollut monessakin mielessä aika dramaattinen. Ja
eikä vähiten sille, että täältä on maan päältä poistunut, voi sanoa, meidän kaikkien ikäluokan merkittäviä musiikin tekijöitä, soittajia, ja siellä on monta, jotka ansaitsisivat ehdottomasti oman ohjelmankin, ja varmaan ehkä tullaan tekemäänkin, kunhan ehditään, mutta Mikalta mä haluaisin kysyä sun niin kuin fiiliksiä ja vaikutuksia, kun ensimmäistä kertaa tutustuit Eddie Van Halenin soittoon ja musiikkiin, niin millaiset taustat sulla Van Halenin kolahtamiseen, jonka nyt oletan olevan kysymättäkin selvää sulle olleen joskus. Joo, sehän on semmoinen tietynlainen niin kuin sukupolvikokemus koko se Van Halenin homma. Että mun osalta se story on sellainen, että mä olin aikoinaan vaihto-oppilaana Jenkeissä ja se oli just sitä aikaa, kun tuli Van Halenin eka levy. Ja mä kuulin sen ensimmäisen kerran sillä tavalla, että meillä oli vaihto-oppilaalle järjestettiin semmoinen uimallas party ihan niin kuin päiväsaikaan ihan niin kuin perheparty. Ja siellä oli stereot, jotka oli soi siellä niin kuin aika kovaa, ja sieltä tuli kaiken näköistä musaa, ja sitten yhtäkkiä alkoi tulee niin kuin Van Haleniä ja Eruption muun muassa, ja siis se oli niin iso kokemus mulle, että se oli kerta kaikkiaan niin kuin se löi siinä, se oli niin ehkä suurin tämmönen niin kuin musiikillinen kokemus, mitä on ollut, ja erityisesti niin kuin kitarasoiton saralla, että mä olin jo siihen mennessä niin kuin soittanut pitkään ja paljon niin kuin, ja mut et, sen jälkeen niin sanotaan niin kuin Van Halenin vaikutus oli iso, äärimmäisen iso, ja kyllä se on niin kuin Eddie on ollut mulla aina se semmoinen niin kuin tietyllä tavalla niin kuin tärkeä ukko, että mä oon enempi ollut täältä niin kuin rock niin kuin taustasta, tavallaan hard rock heavy taustasta, kuin sitten tämmönen niin kuin tilutus jatsi osasto tai mitä pilittein, näitä on nyt niin kuin tänä päivänä vaikka kuinka paljon, mutta se tietty niin kuin rockiote, mikä Edillä on ollut, ja semmoinen niin kuin sit siinä on semmoista tiettyä elementtiä ehkä, mitä meillä on niinku studiossa, semmoista niinku siellä on vähän tätä duuripuolta kanssa, että ei ole pelkästään niinku mollivoittoista juttua, että kyllä varmasti paljon vaikutteita, mutta täytyy samaan hengenvetoon sanoa toki, että niin monta eri niinku kitaristia, jotka on vaikuttanut omaan niinku tekemiseen, ja mä oon sanotaan ehkä 20 vuotta sitten lopettanut tavallaan semmoisen, että mä olisin jotain niin kuin lähtenyt imitoimaan, kopioimaan, yrittänyt tehdä niin kuin sitä omaa juttua. Ja tänä päivänä sanotaan, jos vertaa vaikka tuohon levytekoprosessiin, niin 5% meni ehkä kitaran soittamiseen, ja 95% meni kaikkeen muuhun. Täytyy toivoa, että se 5% jonkunnäköisen jäljen jätti tuohon levyllekin, mutta tosissaan, että pyrin olemaan, mä teen siis meillä niin kuin biisit ja sanotukset ja näin, pyrin olemaan semmoinen niin kuin tietyllä tavalla niin kuin kokonaisvaltainen muusikko, ja sitten on myöskin niin kuin aika pitkälle äänittänyt ja tuottanut tuon levyn, miksannut näin poispäin, että se on niin kuin sillä lailla tärkeä kokonaisuus, mutta soitan edelleen niin kuin jatkuvasti niin kitaraa päivittäin ja näin poispäin, mutta on huono soittamaan kenenkään muun biiseen. Mitäs Jari, kuka sulla silloin, kun tartuit nykyiseen soittimeesi ensimmäistä kertaa, niin kuka oli sellainen, niin kuin, joka sua siihen siivitti? Siis kyllä mäkin, varmaan ensimmäinen LP, minkä mä sain joululahjaksi, oli Van Halenin 2. Että mä oon sitä kuunnellut myös, mutta sanotaan bassansoitan osalta, niin mua ehkä eniten siihen aikaan vaikutti Steve Harris ja sitten Stuart Hamm ja mitä siinä oli, Billy Sheehan, tämän tyyppisiä, Jeff Berlin.
Mutta myös tota, itse asiassa kyllä mä kitarakin soittan sen saman ajan kuin basso, että kyllä mä niinku, myös kitarapuolella on tietenkin vaan heille vaikuttanut. Joo. Sen verran mä ehkä voin sanoa, että tota niin, niin toin jenkeistä tulijaisena kitaran, mutta toin myöskin niin kuin tuon kahden käden tappingin. Eli tota, vuonna 80, kun tuli Suomeen, niin ei muista, että olisin nähnyt kovin montaa muuta, ehkä en ketään, niin, tota, niin kuin tekevän sitä tappingia. Tota niin, niin, mutta tota, nykyään ehkä käytän vähemmän sitä hommaa. Mutta tota niin, niin, kyllä se semmoisen jäljen jätti toi Vänelle. Mä soitin siellä Jenkessäkin niin tota koulun jazz-bändissä ja tota, sitten meillä oli oma tommonen bändi, missä soitettiin sitten muutaman kaverin kanssa. Mutta että silloin Jenkessä niin varmaan kaikki sitten treenasi sitä Vänelin stailia siinä alkuvaiheessa. Okei. Joo. Meillä on tässä pikkusen aikaa vielä ennen kuin kuunnellaan sitten tuo viimeinen biisi, eli nämä meidän ohjelmat voi käydä sitten kuuntelemassa tuolta Old New Baroda Blue Facebookin kautta. Niistä aina vähän vaihtelevasti sitten otetaan joskus isompia pätkiä, joskus pienempiä pätkiä, joskus on kuvaa mukana ja yleensä aina sitten teksti vähintäänkin, niin pitäkääpä mielessä ja käykää sieltä sitten tsekkailemassa ja varmasti myös Lähiradio tulee esittämään tämän ohjelman uusintana jossain vaiheessa ja siitä tietysti tiedotamme sitten tuolla meidän Facebookin puolella, että jos joku ei tänään sitä ehtinyt sitten kuuntelemaan, niin se on varmasti mahdollista myös myöhemmin. Minkä kirjan olette itse lukenut viimeksi, jos nyt, tai luette sitten niin kuin muusikkojen elämänkertoja? No mä voisin sanoa, kun mä luen niin harvoin kirjoja. Mä luin pari vuotta sitten Bruce Dickinsonin kirjan, niin tota, se oli ihan mielenkiintoinen. Että, tota, pitäisi lukea enemmän, sanotaan näin, mutta se oli niin, tota, miten mä sanoin, yksi mun tommosia tärkeitä esikuvia, niin mä haluaisin lukea sen kirjan. Joo. Se niin kuin, oli niin kuin pakko. Okei, mikäs Mikan lukulautasella on viimeksi ollut? Mä oon tota, aika paljon lukenut noita musakirjoja. Nyt viimeisin on tota, toi Henriksin veljen näkökulmasta kirjoitettu tota, kirja. Ja tota, mä oon nyt lukenut muutamia kirjoja e-kirjoina ja ihan niin kuin kännykän kautta, joka on itse asiassa niin kuin ollut yllättävän niin kuin miellyttävä lukukokemus sillä tavalla, että tota, kännykkä kevyt kantaa ja tota, niin liikkuu joka paikkaan ja voi vaikka tota, niin kuin safkiksella pyörittää siinä muutaman sivun kerrallaan eteenpäin. Niin. Mutta se Henka-kirja oli mielenkiintoinen, koska se oli niin kuin sen tota, Henriksin veljen niin kuin silmin ja tota, sen niin kuin näkökulmasta kirjoitettu. Ja tota, se oli kyllä mielenkiintoinen kirja. Et voin suositella sitä. Joo, se oli yksi aiheajatus tässä meilläkin syksyllä, kun herran kuolemasta oli kulunut 50 vuotta tuossa syksyllä, mutta palataan siihen uudelleen ja otetaan tähän loppuun nyt sitten kiitokset Mika ja Jari ja Studin War of Power. Kiitos, oli mukava olla täällä. Käykää ostamassa levy.